Raimo Partasen muistelmia, osa 1. Elämääni Suojärvellä, Hevossuolla ja Lännen Risukossa. Synnyin Suojärvellä Suvilahdessa 14. tammikuuta 1936 Topeliuksen päivänä Jaakko ja Maria Partasen esikoisena. Isäni on syntynyt 1904 Suojärvellä ja äitini Suistamolla. Äiti oli isää jonkun verran nuorempi ja omaa sukuaan Laakkonen. Perästäni tulisivat seuraamaan vielä 4 veljeä ja 4 siskoa. Nuorin 12 vuotta minua nuorempi. Isäni oli VR:n mies ja ammatiltaan veturin lämmittäjä. Äiti hoiti kotia ja teki noin 25 hehtaarin kokoisen pientilan töitä. Tietojeni mukaan Partasen suku on asunut Suojärvellä noin 300 vuotta. Näin meni lähes 4 vuotta rauhassa eläen. Talvisodan syttyessä olin noin 4-vuotias. Kaukana muistissani on kuva siitä, kuinka evakkoon lähtiessä rautatieasemalle mennessä Lahden yli näkyi, kun Suojärven kaipaan saha paloi. Omistava firma tietääkseni oli Aunuksen puuliike-osakeyhtiö. Naiset itkivät ja vallitsi pelottava tunnelma. Maassa oli silloin jo jonkun verran lunta. Miehiä oli vähän ja isänikin oli veturilla työssä. Junamatkasta muistan, että matkustajien joukossa oli ilmeisesti hermojensa hallinnan menettänyt mies, jota poliisien voimin pideltiin. Evakkomatka jatkui junalla Pohjanmaalle Laukaalle. Evakkopaikkana oli pieni hylätty 2-huoneinen talo, jossa ei ollut talon väkeä ollenkaan. Pakkasilla vesi jäätyi sisälläkin. Sattui vielä, että käyttämämme sauna syttyi tuleen ja paloa, ja taas oli sama pelottava tunnelma kuin sahan paloa katsellessa. Muistan, että samaan kylään oli sijoitettu Bomban talon isäntä, joka saunassa liukastui ja kaatui päälleni. Minä luikertelin alta pois ja luita ei katkenut. Siellä päin kävivät muuten miehet ja naiset yhtä aikaa saunassa. Laukaalla olimme kevääseen asti, kunnes koulut loppuivat. Sieltä menimme johonkin toiseen paikkaan, jonka nimeä en muista. Se oli joen rannalla oleva koulu. Muistelen, että tällä koululla ollessa ilmestyi kuvioihin myös isä. Seuraava paikka oli Killin koski, jonne muutimme kesän aikana. Siellä syntyi seuraava perheenjäsenemme Risto. Koko välirauhan aika meni Killin koskella. Siellä näin myös ensimmäisen joulupukkini. Asuntomme vieressä oli kirkko, jossa esitettiin ohjelmaa. Näytettiin lapsille niin sanottuja varjokuvia. Mieleeni ovat jääneet ne monenarvoiset sotilaat, joita siellä näkyi. Killinkoskella kokeilin ensimmäisen kerran tupakan polttoa. Olimme rakentaneet kirkon viereen havumajan, jossa pahettamme harjoitimme. Maja syttyi tuleen ja oli pelko, että samalla menee kirkkokin. Minulla oli kuitenkin alibi, etten voinut olla siihen paloon edes osasyyllinen, koska olin silloin sairaalassa. Lumilinnan rakentamisessa kastuin ja vilustuin ja polveni kipeytyi niin, että jouduin sairaalahoitoon. Sairaala oli täynnä monen sortin potilaita. En tiennyt silloin, että ne olivat kaikki rintamalla haavoittuneita sotilaita. Isäni teki Killinkoskella ollessa puutöitä, saaveja, huonekaluja ynnä muita. Osaan itselle, osaan myyntiin. Suojärvelle takaisin muutosta en muista mitään.
Perille päästessä selvisi, että kaikki rakennukset oli poltettu, paitsi kaksi saunaa, josta toinen oli meidän sauna, josta tuli myös meidän ensimmäinen asunto. Minä nukuin pöydän alla. Seuraava asuntomme oli kuusikulmainen pahviteltta, joka oli kesäaikaan ihan hyvä asunto. Kuitenkin kun sitten venäläiset taas rupesivat koneillaan lentelemään yli, niin sotilasmallista telttaamme ammuttiin ja se piti purkaa. Silloin elettiin kai kesää 42. Asumisemme kohentui, kun rakennettiin saunan jatkeeksi tupa ja toinen makuuhuone. Isä oli jo ennen talvisotaa varannut rakennusaineet uutta navettaa varten, mutta palattuamme nekin olivat tuhkana. Isäni oli syntynyt 1904 eikä enää joutunut rintamalle. Jatkosodan aikana hän vaihtoi ammattia veturimiehestä muurariksi. Itse aloitin koulun sodan aikana Suojärvelle. Toinen lopullinen lähtömme Suojärveltä sattui juhannusaatoksi. Olin silloin jo 8-vuotias ja muistan niistä ajoista paljon. Lähtiessämme koko omaisuutemme oli nelipyöräisessä vankkurissa, jota seurasi narun päässä kaksi lehmää ja sonnin mullikka, joka ei alkuun meinannut millään lähteä mukaan, vaan löi jarrut päälle. Ensimmäisen yön vietimme jollakin koululla. Siellä jaettiin ilmaiseksi koulutarvikkeita ja niitä oli meidänkin matkan ja niitä oli matkan jatkuessa meidänkin kuormassa. Näin matkamme Viitasaarelle näissä uudisasukkaiden vankkureissa oli alkanut. Matkamme aikana muu perhe meni junaan ja isä yksin jatkoi matkaa hevospelillä. Lapsia meitä oli nyt 5. Minä, Raili ja Raija Suojärvellä ennen sotia syntyneitä ja Killinkoskella syntynyt Risto sekä Suojärvellä sodan aikana syntynyt Ritva. Junasta jäimme pois Suolahdessa, josta matka jatkui proomulla Viitasaarelle. Proomun lastaus ei käynyt ihan kärenkäänteessä. Oli ihmisiä, eläimiä ja melua. Lapsia komenneltiin, etteivät putoa järveen. Proomuun menimme lankkuja myöten. Viitasaarella asetuimme Kärnän kylään Kokkolan taloon. Talo oli kuivan kesän aikana niemessä ja tulvaveden aikana saaressa. Talon kahdesta huoneesta oli evakoille annettu yksi huone, ja tässä yksiössä asui 3 perhettä. Talon mökki itse asui toisessa huoneessa. Talon 2 huonetta oli erotettu toisistaan noin 1,5 metrin levyisellä tilalla. Niille ei siis ollut yhteistä väliseinää. Kokkolassa emme olleet koko kesäkään. Muutimme Puronsuu-nimiseen paikkaan Viitasaarelle. Ennen talvea muuttivat vanhempamme Pasalaan Viitasaarella sekin. Talon nimi oli Rintamaa. Lapset hajotettiin eri paikkoihin. 3 vanhinta menimme Pietarsaaren lähelle Larsmoa. Noin 2-vuotias Risto Forsby-nimiseen paikkaan ruotsinkieliselle alueelle. Ritva sylivaavana vain pysyi vanhempien mukana. Rintamaa oli orpokoti, jossa vanhempamme saivat asuttavakseen vanhan saunan uuden saunan valmistuttua. Isä oli orpokodissa rakennus ynnä muissa töissä. Paikkaa piti muistaakseni helluntailähetyksen kirkko. 3 meistä, minä ja 2 siskoani jatkoimme elämäämme larsmolaisina. Syksyllä ennen koulujen alkua meidät vietiin Salahmiin. Heti kun lapsikuorma purkautui kopista kuorma-auton lavalta, niin huomasimme maassa pinossa lyhyitä putkia, salaoja putkia, ja silloin rupesimme niitä särkemään innolla. Siitä tuleva erikoinen ääni meitä viehätti. Veljemme Risto myös ilmestyi talven aikana Forsbystä. Oli oppinut sanomaan kom här.
Olin niin kaivannut pikkuveljeni ja nyt minut nähdessään ei minua edes kunnolla tuntenut, vaan kutsui minua nimellä Jalo. Silloin minulta pääsi itku. Asuimme hienossa Engelsin piirtämässä kartanossa. Luulen, että elettiin 44 syksyä. Salamissa jatkoin koulua toiselle luokalle. Keväällä koulujen loputtua muutimme me lapset vanhempiemme luo Pasalaan rintamaan taloon. Rintamaan naapuritalossa elettiin sellaisen uskonnon mukaan, että tuntemattomia ei saanut tiellä tervehtiä, miehet eivät pitäneet solmiota ja valokuvia ei saanut pitää. Myöhemmin olen kuullut, että nämä ihmiset olivat skutnappilaisia. Täällä syntyi Reino 44, Rauha 46 ja Reijo 47. Asuimme rintamaan rantamökissä kaunilla paikalla monta vuotta, kunnes muutimme Kajaaniin Hevossuolle siirtolaisten asutusalueelle. Toinen meille tarjottu vaihtoehto oli Lieksan ja Nurmeksan puolivälissä oleva Egyptin korpi. Toinen asutusalue Kajaanin lähellä oli Teerisuo. Hevossuolta oli kaupunkiin matkaa 7 kilometriä. Syksyllä 1948 jatkoin koulua Kajaanissa Väinämöisen kansakoulussa. Samaa koulua kävi Urho Kaleva Kekkonen aikoinaan. Kiertelevä mustalaiselämämme loppui tähän ja pääsimme elämään kiinni normaalilla tavalla. Isä oli mennyt Hevossuolle jo noin vuotta aikaisemmin ja rakentanut sinne yhden rakennuksen. Siinä samassa asuimme eri päissä ihmiset ja eläimet. Eläinten äänet kuuluivat seinän läpi selvästi. Karjalaismurteemme takia meitä lapsia haukuttiin välillä ryssiksi. Minun ensimmäinen puhekielini oli äidin suistomalaismurre. Siinä ei ole G eikä D kirjainta. Kun alaluokilla luimme koulusta kertomusta Kasper ei saanut oppia mitään, en menolta sen kertomuksen kuningassa en meinannut onnistua millään. Pasalan vuosina oli murteemme jo ruvennut muuttumaan. Kajaaniin tultuamme emme enää puhuneet puhurasta äidin suistamolaista, emmekä isän suojärveläistä. Kajaanissa kävin kansakoulun loppuun. Koulun jälkeen jäin kotitilalle, jossa vielä riitti työtä vuorotta kaikille raivatessa ja rakentaessa. Me emme muuten polttaneet raivattuja kantoja kasassa, vaan teemme niistä polttopuita, jota riitti moniksi vuosiksi eteenpäin. Yksi minun kouluajan suuria hetkiä oli, kun menin koulun juhliin jaloissa uudet kumiteräsaappaat ja päällä uudet pussihousut. Hevossuolla asuessamme meitä oli siellä aika joukko suunnilleen samanikäisiä poikia. Lähimetsissä, joita riitti, oli tilaa ja vapautta meidän samoilla. Joskus vaeltelimme siellä useamman päivän yhteen menoon, taivasalla yöpöön ja lammeista kaloja onkien. Alue, missä liikumme, oli luullakseni ainakin 20 kilometriä. Siellä riitti aikaa monenlaiseen. Kerrankin pojat tekivät reijän suolamme rantasammalikkoon, jonka alla oli lammen vettä. Sen jälkeen sukeltivat tähän mustaan reikään. Ilmestyivät turpeen alitse sukellettuaan lammen pintaan. Talvella tietenkin hiihdimme paljon. Yksi mäen laskulajimme oli syöksylasku. Suoraan jyrkkää rinnettä alas. Yhteen aikaan harkitsimme metsäsamoille, joiden seuran perustamista. Nimiehdotuksia oli muun muassa Huuhkajan valloittajat Huuhkajavuoren mukaan ja Syväpuron samoilijat. Hevossuolle asetuttuamme aloimme harrastaa myös kenttäurheilua. Sedälläni Grigorilla oli parhaiten urheilukentäksi sopiva pihamaa. Tekemämme rimaristikot suojasivat pallolajien aikana ikkunoita.
Vuonna 1953 perustimme urheiluseuran Hevossuon haka, josta tuli myöhemmin Kajaanin haka. Seuramme ensimmäiset jäsenet olivat kaikki karjalaispoikia. Kajaanissa perheeseen syntyi vielä Raunopoika vuonna 1948. Vanhempani olivat uskovaisia ja olivat myös mukana perustamassa helluntai-seurakuntia ja Suojärvellä ja myöhemmin Kajaanissa. Kasvaessani tällaisessa kodissa tajusin, että en ole kelvollinen Jumalalle ainoastaan vanhempieni uskon perusteella, vaan minun piti tehdä omakohtainen uskon ratkaisu. Se tapahtui Kajaanissa teini-ikäisenä, kun näin monien kavereitteni sortuvan viinaa tuhoten oman elämänsä, enkä halunnut lähteä samalle tielle heidän kanssaan. Myöhemmin kirjoitin oman elämäni perusasiat ja uskon tunnustukseni. Elämäni perusasiat. Kunnioita Jumalaa, kaikki valtias luoja, elämän Herra, rakastava Isä, enemmän kuin mitään muuta. Lähimmästä enemmän kuin itseäsi, vanhempiasi enemmän kuin muita ihmisiä. Etsi elämällä oikea tärkeysjärjestys. Ole rehellinen, ei valehtelua, pettämistä tai varastamista. Ole työteliäs, ansaitse itse oma toimeentulosi. Harrasta itse kuria, älä odota toisten ohjaamaan sinua oikeaan elämään. Ole velvollisuuden tuntoinen. Ole joustava ja anteeksi antavainen ihmissuhteissa. Ole ystävällinen ja avulias. Minä uskon. Jumala on henki, luoja, kaikkivaltias, oikeamielinen, kärsivällinen, armahtavainen, pyhä rakkaus. Jeesus on meidän kapinallisuuden sovitus. Jeesus on rukouksen kohde, palvonnan kohde, tie, totuus ja elämä. Pyhä henki on Jumala meissä ja meidän kanssamme. Minulla on ikuinen elämä ja Jumalan suosio. Vuonna 1952 olen päässyt Kajaanin yhtiön sellu- ja paperitehtaalle harjoittelijaksi. Ensimmäisiä töitäni olivat romutarhalla lajittelijana ja sepän sällinä. Korjaamolla meni muutama vuosi ja sitten tuli aika mennä sotaan väkeen. Sen ajan palvelin Luonnetjärven lennostossa säämiehenä. Sotaväen käytyäni palasin Kajaanin tehtaalle korjausmieheksi. 1959 aloitin opinnon Kuopion teknillisessä oppilaitoksessa, josta valmistuin koneteknikoksi vuonna 1963. Kurssijulkaisussa kuvani vieressä oli Partanen Raimo Ilpo, syntynyt 36 Kajaani, poikamies. Partanen ei halunnut olla partainen ja käytti muutenkin mallikasvatusten saaneesti. Ei osallistunut edes arpajaisiin, mutta täytti paikkansa hiihtopotkupallojoukkueessa. Kumma mies, jos saa valita kukat tai maljikon, valinta ottaa mieluummin kukat. Motto, vastustan. Teknillisen koulun jälkeen jatkoin Kajaanin tehtaalla. Työssä olin suunnittelussa ja remonttiseisokkien aikana työnjohtajana. Pian teknillisestä koulusta paluun jälkeen ostin uuden auton, Taunus 15M. Tämänkin sai verstaan ylimestari Ensi ja Ukko Nuuttilan ihmettelemään. Hän oli kovaääninen mies, joka voi hyvin sanoa asiansa remonttiverstaan toisesta päästä toiseen tarvitsematta kävellä puhuteltavan miehen luo. Jyrähteli minulle, että kun meidän aikana koulusta päästyä oli hyvä, jos sai irti polkupyörän. Toinen mies tehtaalla, joka käytteli ääntä säästelemättä, oli paperipuolen johtaja Jori Pesonen. Viitasaarella syntynyt veljeni Reino muutti vuonna 1966 Kanadaan ja minä seurasin vuotta myöhemmin perässä. Siitä alkoi elämäni uusi ja sen pisin vaihe. Raimo Partasen muistelmia osa 2. Kun suunnittelin Kanadaan lähtöä, niin en suinkaan aikonut jäädä tänne loppuelämäkseni asumaan.
Matkani tänne alkoi tammikuun lopussa 67 Kajaanin kentältä Jyväskylään. Sattui, että viereni osui istumaan itse tehtaamme johtaja vuorineuvos Tähtinen. Kuultuaan, että mihin olen matkalla, hän sanoi harvakseen, että hyvä se on, että menee nuoret miehet oppimaan, mutta kun se on siellä niin erilaista, niin erilaista. Nämä vuorineuvos Tähtinen sanat muistan loppuelämäni. Jyväskylästä lensimme Helsinkiin, josta matka jatkui Fennerin Caravelle-jetillä Lontooseen. Lensimme ensin Lontoosta Montrealiin, jossa oli siirtolaispaperien tarkastus. Matkalla yrittivät kaksi englantilaista naista saada kanssani keskustelua aikaan, mutta huonoin tuloksin. Olin nyt ottanut askeleen uuteen kulttuuriin. Montrealissa minut vielä rokotettiin varmuuden vuoksi uudestaan, koska suomalaisessa paperissa olevan päiväyksen epäselvyyden takia. Sen jälkeen pääsin jatkamaan matkaani määräpaikkaani Torontoon. Veljeni Reino oli kentällä vaimonsa Soilin kanssa vastassa. Ajamme Reinon kerrostaloasuntoon ja rupesimme taloksi. Koko lopputalvi meni Reinon luona, kunnes sain kielikoulun loppuun. Koulun loputtua pääsin töihin vanhaan paperitehtaaseen Don Valley Mills, jossa oli vanha Dominion paperikone, antiikki vehje Kajaaniin verrattuna. Asuin suomalaisperheessä poikamiehenä yhdessä huoneessa. Talosta sain myös ruuan. Vaihdoin työpaikkaa toiseen pakkaustarvikkeita valmistavaan Continental Can-tehtaaseen. Siellä oli myös oma ruokala. Kun pyysin mustalta tarjoilijalta keittoa soup, niin se kuulosti kuin olisin pyytänyt saippua soap. Kun hän sen jälkeen minut näki, niin nauroi kippurassa. Tässä työpaikassa ollessa ostin uuden auton Chryslerin Barracudan. Sillä rahalla, minkä Suomessa sain vanhasta Taunus 15 M, sain täällä uuden auto. Tästäkin paikasta läksin etsimään parempaa ja menin työhön Atlantic Packaging-firmaan. Tänä aikana olin alkanut seurustella Viipurissa syntyneen sairaanhoitaja Maria Niemisen kanssa. Meidät vihittiin toukokuun 31. vuonna 1969. Elämämme Torontossa jatkui nyt avioparina. Kesällä 70 teimme lomamatkan länsirannikolle hienolla Barracudallani ja siitä syntyi päätös muuttaa tänne asumaan. Tällä matkalla kävin Enson Eurocanin Vancouverin toimistossa kyselemässä asioita ja kävi niin, että koneosaston päällikkö Vin Hobson otti minut töihin niiltä seisomilta. Ensolo oli silloin Kitimatissa paperitehtaan rakennusmenossa. Vin oli entisen englantilaisen Intian siirtomaaupseerin poika. Nyt minulla oli uusi työpaikka länsirannikolla ja pitkä muutto edessä. Ajoimme takaisin Torontoon sen 4000 kilometriä. Marja jäi työhönsä sairaalaan ja minä läksin veljeni Reinon appiukon Veikko Rukkilan kanssa länttä kohti. Veikko oli tulossa Vancouverin suomalaisen lepokorin johtajaksi. Vancouverista jatkoin yksin matkaa pohjoiseen Kitimatiin noin 1400 kilometriä. Se tie kerkesi tulla myöhemmin tutuksi. Perille päästöni sain alkuun majoituksen tehtaan rakennusmiesten kämppämajoituksessa. Työtä oli 12 tuntia päivässä 7 päivää viikossa. Oli tehtaan rakennusprojekti täydessä käynnissä. Ensin olin 2 kuukautta koneasentajana ja sen jälkeen muutin työsuunnitteluun puolelle. Oli taas se aika, kun vuorineuvos Tähtisen minulle lentokoneessa lausuma ajatus tuli monesti mieleen. Marja seurasi minua kuukautta myöhemmin
ja vähät huonekalumat olivat firman huolehtimina myös myöhemmin perille. Muutimme kerrostaloon. Olimme saapuneet paikkaan, joka tulisi olemaan kotinamme seuraavat 16 vuotta. Maisemiltaan paikka oli mitä kaunein ja todella erilainen entisiin verrattuna. Kitimat on lähes 100 kilometriä pitkän korkeiden vuorten reunustaman vuonon päässä. Vuonna 1971 tehdas valmistui. Kitimat oli silloin melkoinen suomalaiskylä. Meitä oli siellä silloin noin 70 perhettä. Ja vuoden päästä tulomme jälkeen päätimme alkaa rakentamaan omaa taloa. Naapurimme Esko Venäläinen oli rakennuttanut talonsa suomalaiselle Eelis Pöntiselle. Esko tiisi varoittaa, että älä anna Eelikselle hommaa tuntipalkalla, vaan tee urakka. Ei Eeliksellä talo loppujen lopuksi valmistunut urakallakaan. Läksi kesken pois lopettelemaan omaa taloaan Vancouverin alueella. Hankala tilanne rakennuttajalle. Pankki ei tästä tykännyt. Syntyi sotku, joka tuli eteemme vielä kuin meimme taloon vuosia myöhemmin. Myöhemmin kävi, että Eeliksen oma talo paloi ja itse Eelis paloi siinä niin pahoin, että kuoli niihin vammoihin. Tähän samaan aikaan Maria odotti esikoistamme ja joutui vaikeuksien takia olemaan sairaalassa monta kuukautta ennen synnytystä. Kävi niin surullisesti, että lapsi kuoli ja haudattiin Kitimatin multaan. Nämä olivat meille raskaita aikoja. Minä olin yötäpäivää työssä, nukuin silloin kun kerkesin ja muutto uuteen talomme lähestyi, vaikka talo ei ollut vielä valmis. Naapurin Esko Venäläisen kanssa leimme talomme vesikaton. Eskon luonteen lujuus ja huumori silloin auttoi. Hän osasi keventää toistenkin mieltä. Muuttoluvan saimme taloon, vaikka lopullinen valmistuminen kesti vielä 2 vuotta. Muuttopäivänä meidän tavaroita kannettiin kerrostalosta ulos ja samalla kun uusien tulokkaiden ikävalkon Yrjön ja Marjan omaisuutta kannettiin sisään. He ovat nykyään meidän naapureita. Meille syntyi 2 lasta lisää. Kari Steven maaliskuussa 72 ja Mirva Stefani lokakuussa 73. Kitimat olikin turvallinen kylä kasvattaa lapsia. He aloittivat koulun Kitimatin kristillisessä koulussa ja nauttivat viikonloput kesällä telttailemalla ja uimisella ja talvella hiihtämällä ja leikkimällä runsassa lumessa. He myös nauttivat matkoista mummolaan sekä Torontoon että Suomeen kesäisin ja talvisin etelän auringossa Kaliforniassa tai myös Havailla. Vuonna 1975 perustimme suomalaisseuran Finnish Sports and Recreation Club. Itse kuulun perustajajäseniin ja olin seuran ensimmäinen puheenjohtaja. Joka tykkää metsästyksestä, kalastuksesta, veneilystä ja kaikesta ulkoilmaelämästä, Kitimat on verraton paikka asua. Lumentulon paljous talvella voi kyllä joskus tuntua lähes uskomattomalta. Ne monet metsästys- ja kalastusmatkat, kaikki ulkoilmaelämä, jota siellä teimme, ovat elämäni parhaita muistoja. Hirvenlihojen raahaus autolle vaikeista paikoista, erämaassa susien ja karhujen tapaaminen, talvionginta, kun kiskotaan avannosta monikiloisia kaloja, ovat kaikki olleet todella kokemisen arvoisia. Kitimatin vuosina harrastimme Marjan kanssa molemmat myös pienkoneella lentoa. Vuoristossa lentämisessä on omat jännityksensä. Monista sen aikaisista metsästyskaverista voin mainita Vesa Kettusen, jonka kanssa 10 vuoden aikana joka vuosi kaadettiin 1 tai 2 hirveä pakastimiin ja vuoden kalat raahattiin myös pakkaseen 3 viikonlopun saaliina. Vanhempani vierailivat luonnemme Kitimatissa ja tykkäsivät olostaan. Isä Jaakon kommentti täkäläisistä metsätyötavoista. Kyllä puuta huaskata.
Siirryin vuonna 1985 vuodeksi Alkaan alumiiniyhtiön palvelukseen Kitimatin lähellä olevalle Kemanon voimalaitokselle. Kemanon voimalaitoksen veden pudotuskorkeus on noin 800 metriä. Vesi putoaa kallion louhitussa tunnelissa Vuoritojärvestä alhaalla oleviin turbiineihin. Kemana oli pieni, hyvin varustettu 80 talouden kylä Vuoriten ympäröimänä. Siellä vieraili myös äitini ja Raili-sisareni. Vuonna 1986 aloitin työn Ahlström-yhtiössä, kun alkaisivat toimiston Vancouverissa. Teimme työmatkoja myös Suomeen. Talomme Kitimatissa oli myyty ja uusi ostettu Vancouverissa. Työni Ahlströmillä jatkui vuoteen 1990, jolloin firman toiminta tällä alueella supistui yhteen mieheen. Syksyllä 1988 meillä oli mieleenpainuva matka Israeliin, jossa Raamattu alkoi elää ihan uudella tavalla. Se maa on niin täynnä historiaa ja varsinkin Raamatun historia, että menisi kuukausia ne kaikki käydä lävitse. Näimme maan Välimereltä Golan tasangolle ja Lebanon rajalta Eilatin kylpylä kaupunkiin ja Egyptin rajalle. Mielenkiintoinen tapahtuma oli, kun saimme kutsun tavata presidentin ja rouva Mauno Koiviston lokakuussa 1990. Helmikuun 10. päivä 1992 tuli perheeseemme lisäys. Tyttäremme Mirva sai pojan. 9 naulaa 3 unssia painavan Dillon, Caleb, Matthew, Alexander, Partanen. Toinen perheen lisäys tuli noin 10 vuotta myöhemmin, helmikuun 25. vuonna 2002. 6 naulaa, 3 unssia painava Jacob Michael Benjamin. Dillon sai veljen. 3. poika syntyi helmikuun 3. vuonna 2003. Pieni, 4 naulaa, 11 unssia painanut Lev Misa. Tämän jälkeen seurasi työpaikkana Pumps and Power, pumppuja valmistava yritys. Ja Ahlströmillä ollessa olin käynyt Vancouverissa noin 20 kilometriä pohjoiseen olevassa Gibsons-kylässä. Ja päätimme muuttaa vielä kerran. Tulimme Gibsonin ja päätimme kokeilla onneemme motellin omistajina. Motellissa oli myös meidän asunto. Pyöritimme sitä bisnestä vuoteen 1994, jolloin sen jätimme ainakin kokemusta rikkaampana. Tämän jälkeen ostimme oman talon kauniilta Etelärinteeltä, jossa oli näköala Lahdelle ja Saarille ja Pohjois-Vancouverin vuorille. Talvella 1995 tuli elämäni suuri muutos. Sain aivohalvauksen, jonka seurauksena oikea käsi ja oikea jalka vammautuivat ja alkoi pitkä totuttelun ja taipumisen aika. Tähän loppui myös aktiivinen työelämäni. Olin noin 60-vuotias. Olin ajatellut kaiken aikaa, että olen työssä ainakin 65-vuotiaaksi, mutta toisin kävi. Kaikkien näiden Kanadan vuosien aikana olen aina tuntenut myös voimakkaan siteen entiseen kotimaahani. Olemme vierailleet Suomessa usein ja matkamme ovat ulottuneet jopa Suojärville entisen kotitalomme raunioille. Näkymät kertoivat, että venäläiset ovat huonoja vuokralaisia. Muun muassa nähdä hyljätty sortunut sikala kylämme keskellä ei ollut kaunis näky. Kävimme myös Petroskoissa tätiäni Iidaa ja serkkujamme Sergeitä ja Evgeniä tapaamassa. Iida asuu siellä huonokuntoisessa kerrostalossa. Samoin kävimme Veskelyksen kylässä Iidan miniää Mirjaa tervehtimässä. Vaimoni Marjan syntymäkaupunki Viipuri on myös nähty Marjan sukulaisten mukana reissuten. Samoin vieraimme sukulaiskansamme eestiläisten maassa.
Äitini siskot ja veljet luvultaan noin puoli tosinaa myyttivät kaikki vanhempiensa mukana 30-luvulla Neuvostoliittoon. Äitini vanhimpana ei mennyt mukana. Kun tiedustelin Iidatarilta hänen elämänsä vaiheita Neuvostoliitossa, niin hän ei voinut kertoa mitään, vaan alkoi itkeä. Äitini veljet katosivat sille reissulleen jäljettömiin. Elsa-tätini asuu Petroskoen lähellä olevassa kylässä, mutta ei tullut sieltä meitä tapaamaan, vaikka otimme häneen yhteyttä. Petroskoihin menimme turistibussilla ja sieltä Suojärvelle meidät vei serkkupoikani Sergei Mossellaan. Veljensä Evgen ei ollut sillä reissulla. Tällä matkalla näin myös venäläisen luottokortin käyttöä huoltoasemalle. Kun tankki oli täynnä, Sergei huitaisi kädellään asemanhoitajan kopin suuntaan, hyppäsi mosseensa ja matka jatkui. Naishoitajan suu kävi, mutta sanoja ei kuulunut. Yhteistähän se on valtion omaisuus. Kesällä 1998 kävimme Mirvan pojan Dilonin ja sukulaisten kanssa kahden auton karavaanilla läpi 9 osavaltion Kaliforniassa. Sillä matkalla näimme jättiläiset punapuun metsät sekä Grand Canyon Yellowstone kansallispuiston. Pari vuotta myöhemmin ylitimme kansainvälisen vuorokauden rajan vyöhykkeen ja päivän tasajan 5 viikon matkalla Fijiin ja Australiaan vierailemaan Marian sukulaisten kanssa. Matkan kohokohta oli lyhyt risteily Coral Princessalla yli suuren valliriutan Townsville ja Cairnsin välillä. Kesällä 2005 minulla oli suuri ilo mennä matkalle Suomeen tyttärini 13-vuotiaan pojan Dilonin kanssa. Hänelle matka oli suuri elämys. Vanhat linnat, itärajan sota-aikaiset puolustuslinjat, olla siskoni pojan Arin vieraana Kuhmossa ja siellä järvellä kalastus. Vuonna 2001 vaihdamme taloamme samassa kylässä uuteen pienempään yksikerroksiseen. Koko pienen alueemme yli 20 taloa on rakennettu senioreita ajatellen. Ja tässä vaimoni kanssa nyt elän eläkeläisenä. Käteni ja jalkani toiminta on aika hyvä. Viime aikoihin asti vielä talvisin hiihdin vuoristossa. Patikointivuoristossa voimieni mukaan kuuluu vielä harrastuksiin. Sitä teen kesällä ja lumesta riippuen myös talvella. Tämä kaikki tapahtuu vain sillä edellytyksellä, että kylässämme on muitakin suomalaisia, jotka ottavat mukaan porukkaan. Yksi kumppaneista on ollut Esko Ahtiainen, joka kirjoitti ja käänsi englanniksi nämä muistelmat. Kiitos Esko. Vaikka niin kävikin, että reissuni Kanadaan jäi pysyväksi, niin suomalaisuus, suomen kieli ja karjalaisuus ovat aina osa minua niin kauan kuin elän. Tällainen on myös Kanadan valtion virallista monikulttuuripolitiikkaa. Täällä sellaista tuetaan ja ihmisiä eri kulttuurista rohkaistaan vaalimaan heidän perinteitään. Canadian Mosaic. Lämpimin terveisin Raimo Partanen, Gibsons, brittiläinen Kolumbia, Kanada.